8. Sininen itämainen lyhytkarva on kategoria 4 paras naaraskastraatti. Premier Silvanes LFV ja kissan omistaa Iida Peltonen Pirotista. Onneksi olkoon! Nuoria kissoja 2 kappaletta. 5. ehdokas on Ruskea Tic-Tabi, itämainen lyhytkarva 673. Mikaelin ehdokas on lista numero 669, punatähtikäs itämainen lyhytkarva. Kolmoskategorian kissoja puuttuu vielä täältä paneelista, eli olkaa niin ystävällisiä ja